sun odotusta. Eduskunnassa vielä vähän äänestellään, mutta täällä talon ulkopuolella jaetaan jo joulupaketteja. Uusimaa on saamassa peräti 5 sote-aluetta. Ja sehän on täsmälleen saman verran kuin aikojen alussa kaavailtiin koko maahan. Siis silloin ennen kuin ne muuttuivat maakunniksi. Mutta jännittävä puoli tässä nyt on sitten se, että myös Helsingin pormestari Jan Vapaavuori on ryhtymässä maakuntasatraapiksi, kun Helsinki saa ihan kokonaisen oman sote-alueen. Vapaavuori voi nyt rytiä mukaillen paukutella henkseleitään, että käymme omaa erillistä soteamme. Vaan laskeutuu se joulurauha ennen pitkää eduskuntaankin, eikä kenenkään tarvitse hävetä enää yhtään mitään, eikä oppositionkaan tarvitse erota. Eikö hetkinen, kuinka päin se nyt menikään? No, samapa tuo. Orpolapset pääsevät kotiin ja ihmisillä on hyvä tahto. Ainoastaan ulkoministeri joutuu vielä hetken aikaa kärvistelemään perustuslakivaliokunnassa, joka tutkii hänen toimeensa lainmukaisuutta. Mutta toista se on Amerikassa, jossa valtakunnan oikeus tutkii presidentin toimia. Suuri valtakunta, suuret valtakunnan oikeudet, pieni maa, pienet perustuslakivaliokunnat. Mutta sellaisen toiveen voisi pukille laittaa, että voisiko tähän maahan pitkästä aikaa saada semmoisia hallituksia, jotka istuisivat koko vaalikauden, semmoinen kuin nähtiin viimeksi vuosituhannen vaihteessa Lipposen kakkoshallituksen aikaan. Takavuosina oli semmoinen kilpailu, että mikä toteutuu ensin, Leijonien maailmanmestaruus, Suomen Euroviisun voitto vai Huuhkajien lopputurnauspaikka. No, nyt tiedetään, että kilpailu voitti yllättäen Musta Hevonen, Olkiluoto 3. Barcelonan Sagrada Familia hylättiin epäurheilijamaisen käytöksen vuoksi. Mutta Olkiluoto on hyvä esimerkki siitä, että tämmöistä ydinvoimaa voivat vihreätkin huoletta kannattaa, oli ilmastonmuutos tai ei, koska semmoisesta ydinvoimalasta ei varmaan ole mitään vaaraa, joka ei valmistu ikinä. Tai kai se joskus valmistuu, sitä odotellessa. Joulurauhaa, hyvät ystävät.